Joo. Mutta onneksi ei ole Thaimaassa, ei. Ihan varmasti mennään, mutta en sano, että sinne mennään nyt tänään. Joku päivä, okei? Okay. Voi mennä tänäänkin, jos ehditään, mutta jos ravintolassa menee kauan ja vähän riippuu millä kyydillä me mennään täältä pois ja semmosia juttuja. Mutta mihin päin tästä olisi nyt ollut toi bambuu? Aletaan bambuu, joo, siellä. Menee tähän, joo.คลิปนี้เราก็จะทำคลิปแบบรีวิวบุรีรัมย์360 องศาวิวมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์Elefantti patsas. On vähän niinku joulukuusia. Juu. Oi niin hieno. Tuli, kato. Joo, sä voit istua tässä. Mulla tuli semmonen vanha hotelli, toi iso rakennus, tuo hylätty eikä se on. Tää on Elefantia,ลูก meidän kuningat Elefantia โอ้ยคิดถูกที่นั่งหลังรถพี่ต้นมาช้างลูกช้างตัวนี้สวยมากอีลูกชอบไหมลูกตัวนี้ชอบมหาวิทยาลัยเกษตรGrand Castle. Ai se on joku asuinalue. Äiti, mikä Bon City? Onko siinä meidän talo sitten? บุญสิริโยดูซิประเทศไทยเมืองไทยอาหารมีขายตลอดทางแนบกระตู้ลีราวินตัวละฮิโกโกมัดกะjuoma ja jäätelöpalvelut. Joo, dinner. Okei, okay. ยังมีที่จอดอยู่ไหมลุงออสมายังอุ้ยถึงแล้ว